loistavaa päivää teille taas kaikki katsojat. Siinä edellisessä videossa mä lupasin teille, että mä teen sen rakettien esittelyvideon. Niin se tulee, mulla on raketteja tämän verran. Siellä on iso kattaja. Iso katti. Siellä on tommosia 10 kappaletta tollasia pommeja. Tommosia. Tuolla on 5. Tuolla 5. Ja täällä 5. Eli siinä on iso katti. Sitten mulla on täällä myös. Otetaan nämä isot nyt vaikka ekana. Sitten mulla on täällä tällainen väripatruuna. Tällainen väripatruuna. Sellainen. Tuossa lukee sytytyslanka. Revisuoja varovasti. Tuossa lukee. Terveisiä varovasti. Sitten täällä ampuu 100 semmoista värikästä paukkuu tonne ilmaan. Viime vuonna. Niin sitten mulla on täällä tällainen punapommi. Tällainen tuli aarearkussa. Sitten mulla on täällä paketti perhosia. Sitten mulla on täällä totta kai, kuten tulivuori. Mä tulivuorta ei ole sitä päivää. Totta kai paketti tulivuoria. Sitten mulla on täällä tällainen Megastalin tollanen. Tää sytytetään ja sit se ampuu noita silleen, et se niinku räjähtää tonne ilmaan jonnekin. Missä mä ikinä näitä muutakaan. Sitten mulla on myös ekogranuja pakkaus. Ekogranui. Ja tällainen tykin laukaus. Mä haluan tietää, millainen tää on. Avataanko tää tästä vai mitä tää tehdään? Saattaa olla, että se avataan täältä, mä en oo varma. Sitä kattoo. Mä en tiedä oikeesti. Toi sytytyslanka on tuolla sisällä. Joo, toi sytytyslanka on tossa. Elikkäs se sytytyslanka on niinku tossa. Toi plötkä tossa. Eli tykin laukaus. Sitten mulla on täällä tietysti Turbo Thunder. Kolme tuommoista. Se siihen pakettiin vaan kolme. Sitten tietysti tämmösiä lepakoita 2 kappaletta. Ne on niinku perhosia, mutta ei ihan perhoisia kuitenkaan. Sitten mulla on täällä spinnereitä 2 pakettia. Sitten vielä totta kai spinnereitä toiset 2 pakettia. Sitten totta kai mulla on täällä myös yksi strobohyrrä. Sitten mulla on täällä paukkuvyö. 1 kappale paukkuvyöitä. Niin, ja sitten paukkumatto. 1 kappale paukkumattoja. Yllättäen. Ja vika tietysti viimeinen, koska ei mulla tietysti näitä ole, niin tietysti iso kiinalainen. 1 iso kiinalainen. Elikkä siis tällaiset raketit mulla tänä vuonna on käytössä. Onks tossa kaikki? Hei, iso katti näin. No. Eli tollaiset raketit mulla on tänä vuonna käytössä. Se oli Juusomaisteri Juuso Parviainen taas täällä. Kun mun toisen kanavan nimi on Juusomaisteri Juustomaisteri, niin se voi nyt. Juuso Parviainen oli taas täällä. Hei, nähdään näissä videoissa toivottavasti pian. Moi moi! Ja totta, uusi vuosi on huomenna. Eli kaikki ne, ketkä aikoo ampua raketteja, laittakaa kommenttiin mulle. Mä haluan tietää, että ammutteko te ja kuinka vanhoja te ootte ja mitä te käytätte yleensä. Ja suositelkaa totta kai mulle, kun hakkapata vielä haluamme auki, niin
Ja mulla on 30 rahaa, niin mä voin käydä ostaa pyöräraketteja. Niin totta kai. Nähdään sitten. Ja kommentoikaa oikeasti, mitä mun kannattaisi ostaa. Moi moi!